Joulitse terve. Semmoisen video haluaisin tehdä, että tää löystää vähän, kun kenenkään totuus ei ole väärä, kenenkään totuus ei ole samanlainen, kenelläkään ei voi olla täysin samanlainen totuus. Kaikkien totuus on totta, jokaisen totuus on oma totuus ja jokaisen totuus on totta. Koska ihmisillä on niin paljon erilainen elämä ja erilaiset elämänkokemukset ynnä muuta. Mutta sitten sanotaan, että totuus on totta. Mutta kun jokaisen totuus on ihmisellä oma totuus, niin ei voi tuomita muiden uskomuksia ja näkemyksiä. Itse asiassa tuomitsemissa ei ole paljon järkeä. Mutta ihminen on tuomitsevainen, eko on tuomitsevainen ja ihminen on tuomitsevainen. Mutta se pitää löystää vähän, että muutkin voi ilmaista sitä totuutta, että kaikki voi ilmaista sitä totuutta. Jos sä luulet, että sä oot kaikessa oikeassa, niin sun pitää muokata maailmaa, että sinun näkökulma on oikein. Ja sinun pitää tyrkyttää sitä näkökulmaa muille. Mutta kaikilla on oma näkökulma. Ja niin kaikki on oikeassa. Kaikki on tavallaan oikeassa. Ei voi tuomita, se on henkistä väkivaltaa tuomita toisen uskomuksia. Ja kaikki sitä paitsi omalla koko ajan, totuus, ihminen kehittyy ja kasvaa koko ajan, niin se jokaisen ihmisen totuus myös kehittyy ja kasvaa koko ajan. Ja sitten se avautuu, ja sitä paitsi Jumala avautuu koko ajan, ja ihmisten Jumala laajentumia. Se laajenee koko ajan, se totuus. Niin, kato, ei tarvii ihan turhaa kiistellä siitä totuudesta, mikä on totta, tai että sitä paitsi se virittää keskustelua, kun eri mielipiteitä. Ja sitten, niin se on, ei voi tuomita toisen uskomuksia. Vaikka omasta mielestä olisi kuinka oikeassa, niin niitä ei kannata tuomita. Ja sitten syyttely ja riittely on vähän turhaa. Se on, ihminen voi olla tuomitseva. On minäkin tuomitsevainen ja on minussakin kaikki. Minäkin täällä on lähellekään. Ne pitää löysätä aika paljon. Antaa muille elämästä ainutlaatuista omaa itseä ja löysätä kasvavaraa antaa ja sitten sit pitää olla itse asiassa pitää olla kindness ja tenderness, naisellisia omia, yin ja yang miehille, mutta nyt tarvitaan naisellisia omina, pehmeyttä ja tuomasta tarvitaan aika paljon. Ja huolenpitoa ja välittämistä. Miehinen olemus on sitten se on masteroitu jo, nyt tarvitaan naisellisia olemuksia tähän maailmaan. No niin, hei.